rakennusalan ammattilaisten kanssa palvelemaan yhteisöllisen asumisen tarpeita. Siinä jokaisella on oikeus tulla hyväksytyksi omana itsenään. Kullakin asukkaalla on oikeus yksityisyyteen ja sitä tulee kunnioittaa. Toimiva yhteisö perustuu keskinäiseen avoimuuteen, tasavertaisuuteen, saamiseen ja antamiseen. Yhteisössä pyritään rakentavaan keskustelukulttuuriin, jossa erimielisyydessäkin voi elää toista kunnioittaen. Yhteisön tilat kuuluvat kotirauhan piiriin. Asunto-osakeyhtiön asioista päätetään lain edellyttämällä tavalla yhtiökokouksissa. Yhteisön muista yhteisistä asioista päättää asukaskokous, johon kuuluvat kaikki täysivaltaiset Maltassa vakinaisesti asuvat henkilöt. Lasten ja nuorten näkemyksiä kuullaan asukaskokouksen sopivaksi katsomalla tavalla. Asukaskokous järjestäytyy ja luo yhteisön toiminnan säännöt, muun muassa tilojen yksityisen ja julkisen käytön periaatteet ja yhteisön asioiden julkisuuteen liittyvät periaatteet. Asukaskokous määrittelee myös ne periaatteet, joiden mukaan toimitaan, jos joku asukkaista rikkoo yhteisesti sovittuja sääntöjä. Asukaskokouksen päätökset tehdään yksinkertaisella äänten enemmistöllä. Asukaskokous kokoontuu yhdessä sovittavan aikataulun mukaan. Sen kutsuu koolle johtoryhmä, johon kuuluu vähintään 5 henkilöä. Kokous kutsutaan koolle myös 5 täysivaltaisen asukkaan sitä pyytäessä. Talon jokainen aikuinen asukas sitoutuu voimiensa ja terveydentilansa mukaan osallistumaan yhteisesti sovittaviin, yhteisöllisyyttä ja asumisviihtyvyyttä tukeviin tehtäviin. Näitä voivat olla muun muassa yhteisruokailun järjestäminen, yhteis- ja yhteisötilojen hoito ja kausisiivoukset, istutusten hoito, työkalujen ja välineiden hoito tai talotekniikan ja IT-järjestelmien toiminnan ylläpito. Tarvittaessa asukaskokous voi tehdä tähän sopimukseen muutoksia, jotka astuvat voimaan, kun ne on hyväksytty yhtiökokouksessa. Lopuksi tässä on lause: olen lukenut tämän asukassopimuksen ja allekirjoituksellani sitoudun noudattamaan sitä. Ja tämän sopimuksen me kaikki olemme allekirjoittaneet. Siitä voimme onnitella itseämme. Kiitos.